Hyvää huomenta kaikille. Ai että. Mitä jouluaattokin. Ei oo vielä hirveästi lähestynyt, mutta hyvät joulun välähteen kuvatus. Mikä lukko on tulossa, en minäkään muista enää vaan mikä lukko. Ai että hyvää huomenta kaikille. Vittu tää herätys on vähän ankera, vähän joulutontulle. Vähän ankera, jouluherätys vähän. Joulukalaiden herätys ei. Joka lukko tää herätä joku lukko pitää nukkua. On todella mukava, että nukkuu nukkuu paljon. Mut joo. Hei. Joulupukki, varaparta palle ukki. Hei, päivää kaikille ja minä olen Jarppisikuus tonttu. Jarppisikuus tonttu todennäköisesti. Kaukani. No huomenta näitä joulukalenterin pari. Oi näitä joulukalenterin pari. Ai. 23 nukkui yksin yön jouluaattoon. Oiko hyvä röyttäs? Enää vitsaile tosta röykäilystestä. Sinä röyttäisit Saturnista, että saitko sinä röyttäisestä tarpeeksi? No en minä saanut röyhkäistä tarpeeksi. Minä sain vähän enemmän tarpeeksi ei-röyhtäväisessä merkeissä. Yksi yö jouluaattoon. Ja joulukista pitää syömään. Viimeinen luukusta on loppuu hyvin kaikki hyvin tästä luukusta. Mä vähän aikaa pelleitä, mitä on sataan tytön kanssa. Hei, puulapaata vaara ukki, tuu tänne, emme pelkäämme. Joulumaa on ihmeinen, on satuja unta se. Sinne on piikkamakka, ei torvekonturi kerkee viikossa. Viikossa siellä jouluta. Jännä asia viikot tekee jouluta tekee. Kyllä pitää kerätä viikosta joulutuntia. Nyt on se torvekonturi tulee viikossa 4-5 tuota minuuttia. Pysypä tanssityssä siinä laihapaketin päällä. Ja paketin päällä. Pysypä siinä. Ai. Ureilua. Ulkoruokavisiota. Tehdään joulumusiikkia, pitää Jarppisikuus tonttua, pitää Jarppisikuus tonttu, pitää tehdä uusi joulupiikki. No se tulee tohon joulukalenteriin, ei tuu, mut tulee tohon joululeffa ja eritteen, niin käy kuuntele sitten valmistuu tossa lähestyy ja käy tekemät ja vetämät. Joulubiisi! Ja no mitä opikin tekee? Kiisan kanssa vähän pitää opetella vähän tuon tavoille, ei tavoille. Ja lähdäänkö nuukusta? Ei vielä. Ja mitä se nuukuttaa on näin paljon ihmisiä? En mä tiedä nuukutaanko ihmisiä. Ai, liian ajattuu kuirattu kyllä. Vai vittu ihmettä pois se kaveri. Ai, mun hiuset palo, äiti, tuu auttamaan, vapua, alleluja, tonttu, tuu tanssimaan. En tuu tanssiin, vitussa en tuu.
En minä osaa tanssia. En osaa tanssia. En osaa tanssia. Ei minä tanssia. No en minäkään osaa tanssia niin paljon, mutta tonttu todeteli on järpisi kuusi tonttu. Järpisi kuusi tonttu. Hauska, hölmö, hupsu tonttu todeteli. Ei osaa mitään, kun se... Ja tappaa meidän Joukissa tuli tänne katsomaan meidän kanssa. No niin, Joukissa tuli tänne. Annapa Joukissalle moi. No Joukissa moi, noiden vielä katselee. Moi, tää on meidän Joukissa, sillä ei vaan on puhuttu, kun sille. Hän ei halua pitää mitään päästä, hän ei pitää mitään järkeä. Mut hei, joo Aatto, yksi yö. Joupukkimatkaa jo käy. Mut juu, ja tässä. Näin kanssa pitää vähän olettella. Nähdään sitten seuraava luukku, se viimeinen luukku, siellä loppuu luukusta. Oho, mennään nukkumaan. Se on hyvä kaikki. Hyvä. Voi vittu, se on monta